tämä oli myös hauska, kun tuli semmoisia hulikaaneja kerran tuonne Ankkuriin ja vähän niin kuin melskaamaan. Ja sitten mä tulin sieltä toimistosta ja sanoin, että no niin pojat, että nyt ei ole nuta aikaa, että nyt voitte lähteä. Mm. Ja sitten se yksi niistä pojista sanoi, että onko se nykyään muslimi? Mm. Ja mä sanoin, että olen. No mitä tapahtui? Niin mä sanoin, että tuli rauha. Jaa. Sitten nyt pojat lähdetään ulos. Pistiin hiljaiseksi. Joo. Joo, musta se on niinku mielenkiintoista. Mutta aika paljon kysellään. Okei, mutta se on hyvä. Se on ainakin hyvä tapa saada positiivista niinku keskustelua. Niin. Kunhan niinku se kysymys, mun mielestä niinku, mihin me ei keskitytä on se, että mikä se aikomus sillä kysymyksellä on. Niinku monet suuttuu siitä, että jos kysytään, että mistä päin sä oot. Tai jos joku kysyy multa, jotkut kokee, että se on tosi rasistinen kysymys. Mä koen silleen, että se riippuu siitä, että mikä sen aikomus on. Jos se oikeasti haluaa vaan tietää, mistä mun perhe on tullut aikoinaan. Niin. Koska musta on ollut tosi mielenkiintoista tutustua eri kulttuureihin, eri maiden tapakulttuureihin ja ruokiin ja vaatetukseen ja kaikkeen tähän. Että... Ja se kertoo myös aika paljon siitä henkilöstä ja sen epävarmuuksesta, että se kokee, että jos ei ole suomalainen tai sitä ei pidetä suomalaisena, niin se ei ole jotenkin tarpeeksi validi ihminen, en mä tiedä. Tai voi olla. Musta ei ole loukkaavaa, musta on vaan niin kuin... No. Niin, mutta... Meitä on erilaisia. Eikä mua loukkaa yhtään, jos mä sanotaan, että oot niin arabin näköinen. Mä sanoin, että ei kun on suomalainen silti. Ei, miten se voi loukata, jos joku luulee jotain? Mun mielestä se loukkaa siinä vaiheessa, kun ajattelee, että toiset on parempi kuin toiset. Tai että jos joku on, en mä tiedä. Tuo on yksi asia, mitä mä oon yrittänyt selvitellä tässä. Että on ollut tosi vaikeaa.